Tässä on etualalla on kasvaa tämmöisiä pieniä punaisia sydämiä, pieniä kasveja, pieniä punaisen sydämen taloja. Eli se runo, minkä mä sain vinkiksi, talo oli yksi semmoinen tukijalka ja toinen oli 3 vahvaa naista, jotka aikoinaan perustivat tämän ja ovat sitten tätä Käpyrinne-yhdistystä vieneet eteenpäin. Tässä kasvaa nämä taimet, pienet punaisen sydämen talot ja siitä kohoaa tämmöinen vahva puu tänne keskelle, joka itse asiassa sitten jakaa tämän kuva-alan kahtia. 3 naista on tässä katsomassa tätä heidän, miten taimit menestyy ja miten ne alkaa kasvamaan. 3 on tämmöinen vertauskuolinen luku monessakin mielessä. Tämä tila jakautuu 2 osaan. Tässä on 2 kaupunkia. Tavallaan tasavertaisia kaupunkeja. Toinen ei ole sen parempi eikä kauniimpi. Täällä on, voisi lähinnä ajatella, että tämä on kauni, joka ehkä Käpylä on tietenkin inhimillisempi. Se on ihmisen kokoinen puutalokaupunki. Maankorvessa kulkevia Lapsosen tie tässä kuvassa ei kulje, kun Maankorvessa se kulkee vähän toisenlaisessa viidakossa. Tästä sommittelusta vielä sen verran, että mä olen käyttänyt tämmöistä arvoperspektiiviä tässä. Eli mitä oli vanhoissa kirkkomaalauksissa, kirkkotaiteessa käytettiin joskus, niin että arvokkaat henkilöt olivat suurempi kokoisia kuin muut kuvassa olevat. Täällä silloin kun tämä Käpyrinne toiminta alkoi, niin se oli sodan jälkeistä aikaa, puutetta oli kaikesta, ihmiset elivät aika, olosuhteet olivat tietenkin ankeat, että siltojen alla oli varmasti muitakin kuin pelkästään päihdeongelmaiset. Jostain syystä kun mä tein näitä, niin mun tuli se Edu Kettusen laulu mieliin Elävien maassa. Siinä on joku kysyy, että hänellä on ikävä meitä ja sitten toinen kysyy, että keitä meitä, niin meitä Herran enkeleitä. Nyt tullaan, tämä puu on kasvanut tällaiseksi hallitsevaksi, vahvaksi, turvalliseksi elementiksi. Täällä on hymyileviä mummoja, jotka siinä runossakin mainitaan, jotka ovat kaiken kestäneet ja vielä jaksavat hymyillä. Täällä iloisia ukkoja, työstään väsyneitä, viluisia, mutta jaksavat olla vielä ihan kartalla ja iloisena vilkuttavat tuolla. Kissa kuvaa tietenkin, se on tuommoista, on mukava olla ja asiat on hyvin. Täällä on pieni punaisen sydämen talo. Kello, jossa ei ole viisareita, ei ole enää kiireitä. Nyt voidaan olla ja nauttia elämästä. Ja kaikessa hyvässä taideteoksessa täytyy olla aina yksi puttoenkeli ja täällä hymyillä, mulla on täällä ihan ylhäällä tämmöinen pieni enkeli tuolla